kahvinkeitin hajosi aamulla. 10 vuotta se kestikin. Tänä 9,5. Mitäs teimme sen jälkeen? Kuva kertoo enemmän kuin sanat. Ostimme samanlaisen tilalle. Vaimon nerokas oivallus siitä, että jos tämä nyt jonain päivänä hajoaa, niin meillä on varaosia tuosta vanhasta keitosta. Kyllä. Esimerkiksi kannu, mikä maksaa. Täysin samanlainen kannu on siinä. Sen kun pesee. No niin, mitäs sieltä löytyy? Oo. Halvemmat muovilta kuin entinen. Se voi olla. Paljon ehtii tapahtua Toi oli tällaista kovaa vuodessa. kiiltävää muovia. Tää on tällaista... No on sekin ihan. Tää on tällaista mattamuovia. Joo, tää on mattamuovi, mutta malli on ihan sama. Malli on ihan sama. Tässä on tällaiset ja vanhaa kun vertaa, niin täällä on samanlaiset, mutta siniset. Pitääkö tänään sinne tästä? Koko. Ne on ihan samanlainen. Katos. Ja jos toikin hajoaa. Toi on just se hajonnut osa. Hyvät klassikkotuotteet, ne ei muutu 10 vuoteen. Yes. Eli tämä osahan on se, joka hajosi aamulla. Se avaa tuon poropesän. Se kun työnsi tänne pohjaan, niin se osui tonne ja se avasi sen. Et nyt se tippalukko oli vissiin rupeen päällä. Ainakin puoliksi. Just joo. Mutta josko tää kestää sen toisen 10 vuotta sitten? Joo. Jos me nyt käytettäisiin tätä vedensuodatusjuttua, se pitää ilmeisesti aina niin vaihtaa tai jotain. Vedensuodatin parantaa kahvin makua poistaen vedestä klooria, epämiellyttäviä sivumakuja ja hajuja sekä karstaa. Jos se vaihdetaan säännöllisesti joka toinen kuukausi, se takaa paremman makuisen kahvin ja pidentää kahvinkeittiön käyttöikää. Poista vedensuodatin. Poista vedensuodatin pakkauksesta. Onko se tämä? Minä olen aina miettinyt, mikä toi on. Siis pitääkö tähän hankkia mukaan erikseen vedensuodatin? Ei ainakaan tossa ole ollut koskaan ja se on kestänyt aika kauan. Toi on ollut aina tuolla pohjalla, toi systeemi. Siis, tää on vaan nyt korvike. No huhhuh. Aseta vedensuodatin paikoilleen. Säilytä vedensuodatin korvikeen. Ei minä usko, että se on nyt... Vedensuodatin tulee vaihtaa 2 kuukauden välein. Eli minulla on ollut 10 vuotta tää korvike niin kuin tuolla. Kyllä se on ihan hyvät kahvit keittänyt tuolla. Mutta jos me joskus löydetään jostain vedensuodatin. No sitten ostetaan, mutta eiköhän myös selvitä nyt tuolla alkuunsa. Täällä on se vuonna mitä lie. Aika hurjan näköinen. Se on varmaan syöpynyt. No ei, se on samanlainen kuin toikin. Mites sen saa irti? Hyi helvetti. Ajattelin, että ton läpi me ollaan keitetty kahvia. Ai. Ja hyvää on tullut. Mukavat sivuaromit. On. Minä olen aina miettinyt, että miksi meillä on parhaat kahvit. Niin just. Huom. Se on nyt niinku Harrison Ford. Ennen kahvinkeittimen ensimmäistä käyttökertaa, tai mikäli keittintä ei ole käytetty pitkään aikaan, tai mikäli vedensuodatin on vaihdettu uuteen, keitä ensin täysikannullinen pelkkää vettä ilman kahvijauhetta.
Niin ne vedet. Joo. Hei, nyt tehdään sellainen päätös samalla, että ei kaadeta enää tällä vettä tonne. Okei, mitäs se sitten se kädessä siinä? Kaadetaan tällä. Joo. Ristitään tää kahviveden kaatajaksi. Okei, arva muistaaks me aamutokkurassa ton ikinä? Muistat. Ja jos et muista, niin älä kerro mulle. Joo. 10 vuodessa hintakaan ei ole muuttunut, eli 39 Niin. ja muutamia pennejä päälle oli tän hinta. Ja se on sama hinta, joka on ollut minun mielestä aina kaikissa mainoksissa. Se on muuten, Tällä. siis minä olen nähnyt, joskus tää on ollut jopa 59 €. Tää on ollut varmaan, silloin kun tää on tullut joskus tää malli, niin se on varmaan ollut kalliimpi, mutta se on pitkän aikaa ollut nyt siinä 40 hujakoilla. Joo, se on kyllä positiivista. Joo. Eksoottinen hedelmä. Tiedätkö mikä tämä on? Väärin. Se on päärynä omenako se oli? Kyllä, vai omenapäärynä? Omenapäärynä. Omenapäärynä. Joo, maku nyt ei ole mikään, oli aika pettynyt, mutta ehkä se kypsyessä makeutuu.